Tervetuloa Puumalan Sahanlahteen. Me ollaan täällä vanhassa sahamiljöössä, joka on myös Suomen kalevalaisten naisten ja Kalevala-korun perustajan Elsa Heporaudan synnyinkoti. Tänä päivänä me ollaan matkailukeskus. Meillä on täällä hotelli, villoja, 3 erilaista ravintolaa, paljon erilaisia aktiviteetteja. Monet niistä liittyy tietenkin ruokaa. Ruoka on täällä tehty hyvistä raaka-aineista. Kokit tuolla sisällä melkein kaiken tekee itse, että tänne ei mitään valmista tule. Lähituottajat tuo sen, niin perunat, porkkanat, osa tuo paikan päälle, osa käydään läheltä hakemassa. Mutta niistä on tosiaan hyvä ammattilaisten tehdä ruokaa ja hyvin se näyttää vieraille maistua. Meidän perjantai-iltojen erikoisuus on tämmöiset kyökin kautta illat. Välillä ollaan avotulella tekemässä ruokaa, välillä on rosvopaistit montussa ja joskus on joku maateema tai kasvisteema tai jotain. Ja ne saa sitten liikkeelle faneja, jotka tulee sen hyvän ruoan perässä. Tertti on paikkana 1500-luvulta jo tunnettu. Päärakennus on tällä kohdalla ollut yli 200 vuotta ja silloin kun tämä meidän syvylpylkkäsille tuli, niin tähän rakennettiin 4 huonetta kartanoon lisää ja puiset pytingit on tehty isän Aatami Pylkkäsen aikaan. Se oli 78, aloitettiin äitien päivä lounaalla. Äiti oli hyvä ruoantekijä ja sen rohkaisemana sitten ajateltiin, että saadaan hyödynnettyä vanhaa rakennuskantaa ja vieraita saatiin yli 200. Tämä oma tuotanto, oma tila, omat luomumetsät, puutarhat, joita voidaan hyödyntää ja keittiö käyttää aktiivisesti. Kasvukaus on tärkeä meille ja luontaiset sesongit, riistakaus. Silloin kun tuiska juoksee tammi-helmikuussa, niin tarjotaan matikkata. Ja sitten tietenkin sesongissa eläminen, eli se alkaa tuolta villipuolelta korvasienet, nokkoset, pellolta, kasvimaalta raparperit. Eli se menee niin kuin luontaisesti, eletään kasvukautta. Se on se vanha runko, mitä silloin tehtiin. Se on muuttunut aika paljon. Silloin häät ja syntymäpäivät, juhlat pidettiin aina Karjalan paisti ja makaronilaatikon kanssa. Se on huomattavasti keventynyt. Meillä on aika iso kalavalikoima siinä. Ja sitten tietysti tämä vegaanimalli ja kasvikset, niiden kasvu on selvää koko ajan. No meillähän pääsee Viitostietä myöten. Viitosväylähän kulkee tästä vierestä ja meillä on hyvä istua samppania lasilla tuossa verannalla ja haaveilla suuria asioita. Kun hotelli Punkaarion tarina alkoi ja tämä koko talo restauroit, niin se pääajatus oli se, mitä mun isä antoi mulle lapsena, että hämmennyt pienistä ihmeistä ja pysähdy niiden äärelle. No meidän ravintolas kaikki on käsin tehtyä, kokeellista ja tulee tästä ympäriltä. Tästä ihan mielettömästä aarreaitasta. Meidän ruoasta tekee omaleimaisen se, että jo maaliskuun lopulla, kun on vielä paljon lunta, eli ennen kevättä, niin me aletaan keräämään koivumahlaa. Ja sitten huhtikuusta alkaa, niin me aletaan keräämään villiyrttejä. Ja siitä seuraavat pari, kolme, jopa 4 kuukautta, niin me kerätään villiyrttejä niinkin paljon. Meillä on yli 50 eri kasvia ruokalistalla. Ja sitten kesäkuusta alkaen tulee sienivalikoima. Me käytetään yli 50 eri villisientä myös ruuaksi. Ja ne kun laittaa yhteen myös syötävien marjojen kanssa ja sitten näiden paikallisten kalojen, jotka tulee kristallinkirkkaasta vesistä ja riistan kanssa, niin sitten saa vähän haju, että miten laaja, eli extensive meidän raaka-ainekirjo on. Tänne kannattaa tulla ihan siksi, että pystyy pysähtymään pienten ihmeiden äärelle. Tämä on Tiihaus on Vehmais. Sieltä on Mikkelistä noin 40 kilometriä, eli Juvalla, Vehmaan kartanon pihapiirissä. Me ollaan englantilainen teehuone ja tiedettävästi Suomen ainoa sellainen. Meillä on noin 100 teelaatua tarjolla ja haudutetaan aina tilauksesta just sitä teetä, mitä kukakin haluaa. Ja tarjolla on tämmöinen afternoon tea-kattaus. Se on semmoinen iltapäiväkattaus. Se on 3 kerroksessa. Alimmassa kerroksessa on sormileipiä ja sitten on uunituoreita sconceja ja sitten on valikoima makeita leivonnaisia. Se on tämmöinen lounaan korvike. Koko tämän ajan, mitä teehuone on ollut, niin me ollaan myöskin järjestetty teemaisteluita eri teemoilla. Ja se, mitä tänään maisteltiin, oli tällainen teen ja ruoan yhdistelymaistelu. Siinä oli 7 eri teelaatua, joihin jokaiseen oli suunniteltu oma pieni annos ruokaa. Eli aloitettiin alkuruuista ja sitten oli pääruokaa ja lopetettiin makeisiin.